Tervehdys Indres TVn katsojat. Mulla on haastattelussa Faronin toimitusjohtaja Markku Jalkanen tämän päivän uutistiedotteen pohjalta. Markku, tänään teiltä tuli uutisia liittyen syöpälääke Beksin Matins tutkimukseen, niin mistä on kyse, mitkä on pääkohtia? Mehän ollaan edetty nyt tämän Matins tutkimuksen osalta jo niin pitkälle, että me tiedetään sekä turvallisuus että teho tälle lääkkeelle tässä potilasryhmässä, jota, jota Matins tutkimukseen on rekrytoitu. Ja nämä ovat potilaat, joilla ei enää ole ollut mitään muita hoitovaihtoehtoja. Ja me aikaisemmin ollaan indikoitu, että me emme ole pystyneet löytämään mitään merkittäviä sivuvaikutuksia, joka tietysti syöpälääkkeen kohdalla on aivan loistava juttu. Mutta nyt me ollaan identifioitu viisi sellaista syöpätyyppiä, jolla näyttää olevan merkittävä responsi. Kliininen responsi tarkoittaa sitä, että se syövän kasvaminen on pysähtynyt tai se rupeaa jopa pienenemään. Ja nämä viisi syöpätyyppiä tietysti on meille äärettömän mielenkiintoinen ryhmä sitten viedä niitä edelleen jatkotutkimuksiin. Mutta kaikesta tässä parasta oli se, että tämä liittyy nyt Euroopan syöpätutkijoiden kokouksen yhteyteen, jossa meillä on ollut oraali Sinne ei ihan noin vaan kaikkia oteta, eli se oli iso asia. Ja nyt tämän presentaation seurauksena siellä on myöskin ollut erillinen artikkeli sen Esmon tutkijoiden toimesta, jossa nyt tämä bexmarilimab tuote joka on siis lääkeainen nimi, mm. on nyt nostettu paras valoihin. Ja eihän meillä tämän parempaa niin kuin menestyksen saumaan tämmöisessä tilanteessa voi olla kuin tällä hetkellä. Et ky kyllä mä tietysti on ollut hyvä olla koko päivän. Mielisinkin just kysyä, että mikä fiilis saa tänään ihan solmiukin kaulassa? No mä olen muun. matkalla tästä konserttiin, <laughs> ajattelin kunnioittaa konsertin suorittajia pukeutumalla kunnolla. Se on, se on kohteliasta. Jos miettii sijoittajan kannalta, niin mitä tässä uutisissa sun mielestä on niin relevanteita? se vähän yksityiskohtia? Joo, me ollaan aikaisemmin jo annettu aikaisemmista seurantajaksoista, mm. joka on tietysti ollut lyhyempi, viitteitä siitä, että meillä on tämmöisiä responsoivia potilasryhmiä, syöpäryhmiä. Ja nyt kun seurataan pidempään, niin se löydös varmistuu, ja se joukko on jo aika suuri. että Tässäkin kokonaisaineistossa meillä on noin 140 potilasta, jolla on erilainen syöpätausta. Ja sitten on muodostettu tämmöisiksi ryhmiksi, ja yksi ryhmä on kymmenen sen syöpätyypin edustajaa, ja niitä on sitten hoidettu sillä meidän peruslähtöhoitotasolla, joka me arvoitiin siitä, annoksen nostamisvaiheesta, joka oli niissä vaihe yksi. Me ollaan nyt vaihe kakkosessa ja halutaan edetä vaihe, vaiheeseen kolme. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nyt kun tämä varmistuu, niin me voidaan myöskin todella nyt paneutua sitten seuraavaksi siihen, että onko meillä oikea annos, onko meillä mahdollisuus vielä rikastaa näitä potilaita tietyillä parametreilla ja nämä analyysit ovat parhaillaan meneillään tällä hetkellä olisi kysyä, mitä haasteet näissä tulosten tulkinnassa voi olla? Jos teillä olisi töissä sellainen tosi pessimistinen työntekijä, niin mistä hän haastaisi? No hän voisi ensimmäisenä vaikkapa haastaa sen, että, että miten me uskallataan mennä niin kuin yhdellä lääkkeellä potilaisiin, mm. joilla vaihtoehdot ovat jo vähissä. Siitä on se merkittävä etu, että silloin me näemme tämän meidän lääkkeen turvallisuusriskit, jos niitä on olemassa. Ja nyt kun me ei olla nähty niitä, niin se poistaa meiltä merkittävä riskin myöskin yhdistelmähoitoihin, jotka varmaan tulee kuitenkin eteen enemmän mm. tai myöhemmin. No sitten toinen, toinen vaihtoehto, tämä pessimisti varmaan toteaa, että no ei tässä mitään merkillistä tapahdu. Ja ensimmäinen merkkihän me nähtiin tästä oikeastaan vaikuttavuudesta se, että me huomattiin, että potilaat, jotka sai Bexmarin limappia, niiden immunojärjestelmä aktivoituu. Ja syövän hän tiedetään sammuttavan meidän immunopuolustukseen. Mm. Sen takia hän nämä immunoonkologiset syöpälääkkeet ovat itse asiassa tulleetkin niin suosituiksi. Ja niillähän on merkittäviä tehoja näytettykin. No nyt jos me huomattiin se, niin sitten pessimisti voisi tietysti sanoa, että no ei se mitään merkitse, että niiden immunojärjestelmä aktivoi, kun ne on jo niin pahassa jamassa. Nyt meillä kuitenkin tulee 30, jopa 40 prosenttia mm. potilaista, 3 tai 4 kautta 10, niin selvä, kliininen hyöty, kun tätä tuumorin kasvua on tarkasteltu ihan kriittisesti, ja nehän on niiden kliinikkojen tekemiä analyysiä, ei yhtiö. Me vaan tulkitaan sitten, mitä sieltä tulee. Mitkä on tästä seuraavia askeleita? Ilmeisesti FDNK pitää ainakin kahvitella, ja mitä sitten faasi No, ne ei koskaan tarjoa kahvia, se on siinä mielessä aika kylmä käynti, mutta ihan selvä juttuhan on, että kun me olemme etenemässä eteenpäin ja tulokset ovat näinkin lupaavia, mm. niin mehän halutaankin kertoa nämä viranomaisille. Ja meidän kannalta on kaksi tärkeää viranomaista, on FDA USA puolella ja EMA Euroopan puolella. Ja nyt jotenkin FDN kanssa on ehkä ketterempää keskustella sitä, me ollaan niin kuin painotettu enemmän ja myöskin me haluaa, halutaan siirtää myöskin tätä kehitysvaihetta enemmän USA puolelle. Ja tästä syystä niin, niin FDn Mennään esittelemään data, mitä nyt on saatu, mm. kenties jotain vielä enemmän. Ja sitten kysytään, että mit, minkälaisen skenaarion tai me tullaan esittämään skenaario, hyväksyttekö tämä jopa mahdollisesti myyntilupahakemuksen asti. Ja sitten kertoo, mitä mieltä ne on ja sitten edetään sen mukaan. Äärettömän tärkeä interaktio aina tämmöisessä pitkäaikaisessa lääkekehitystyössä. kuin pitkä tuommoinen prosessi on? Se vaatii... Itse käynti ja siihen valmistautuminen ei ole kauhean pitkä. täytyy tehdä vaan se materiaali. Mm. Se voi olla mitä tahansa, kymmenestä sivusta sataan sivuun. Sitten ne perusteet, minkä takia että jotain kysytään. Ja sitten se kysymys. Ja sitten viranomainen antaa vastauksen siihen kysymykseen. Ja se tulee ihan vastauksena kirjoitettuna. Ja ne on aika pitäviä, joka on hirvittävän hyvä asia, koska sitten se pohjaa suojaa, jos sä teet niin. Se varmistaa myöskin sitä etenemistä sitten ihan sen myyntilupahakemuksen vaiheeseen asti. Mitä sä näet sitten laajentumisen niin kuin toisiin tai uusiin syöpähoitoihin? Tästä tavalla laajentaa aika monen. Kyllä, kyllä mä näen sen eri, erittäin suuren mahdollisuutena, ja, ja onhan nyt paljon sanottu, että hmm. se on se tulevaisuuden vaihtoehto moniin, koska myöskin syöpä on hirveän kierro, jos niin voi sanoa, koska jos hmm. sitä hoidetaan yhdellä tavalla, niin se ottaa jonkun toisen keino sitten mennä eteenpäin ja tuhota elimistöä. Mutta silloin on kysymys siitä myöskin, että onko tämä uusi tämmöinen toimintamekanismi, johon nyt kohdennetaan. Ja nyt Bexmarilimab on ehdottomasti aivan uusi. Puhutaan tämmöisistä first in class molekyyleistä. Ja, ja meillä ei ole suoranaista kilpailijaa. Ja nyt jos sen teho rupeaa näyttämään hyvältä, niin sitten on kysymys, että voidaanko se sitten vielä saavuttaa niin kuin johonkin toiseen Mm. kokonaan tasoon. Ja sehän meitä kiinnostaa valtavasti. Ja sen takia tämän tyyppiset tutkimukset ovat alkamassa tässä rinnalla tämän Matins-tutkimuksen osalta. Paljon tutkimuksia. Mitä mieltä, että sulla on partneroitumisen suhteen? Tuntuu, että sijoittajat hirveästi eivät sitä janoa, että sitten jonkun isomman kanssa. Mitä sä näet partneroitumisen versus sitten, että jatkatte omille resursseilla? No, mitä lähemmäksi markkinoita tullaan, niin Kyllä sen tärkeimmäksi partneriasiat tulee, koska niillä on kuitenkin sitten voimavarat mm. viedä uusia tuotteita markkinoille ja niillä on organisaatiot ja, ja tuntemus myöskin sitten siitä hinnoittelusta ja kaikesta tämmöisestä. Eli, eli kyllä sillä on merkittävä rooli. Mm. Me ei ehkä vielä ihan olla siellä. Et me haluttaisiin itse tuottaa tällä hetkellä lisää tätä tehodataa, jotta me ymmärrämme sen potentiaalin meillekin on myöskin ja meidän osakkeenomistajille tärkeää, mm. että me emme alihinnoittele itseämme ja innokkaasti yritä myydä liian halvalla tätä. Ja en mä nyt sano, että nyt niin kotimaisuusefekti välttämättä on, mm. mutta meidän juuret on kuitenkin suomalaisessa tutkimusympäristössä ja me hyödynnämme edelleenkin niitä. Niin olisi vähän nyt hullunkurista niin kuin panna lappu, lappu tuohon, että olemme myytävänä ja tehdä se näin. Ei, se, se ei tapahdu näin, vaan meidän täytyy vähitellen luoda rakenteita, jotka sitten auttaa meitä ja partnereita ymmärtämään oikein sen upsidein, sen potentiaali, mitä tämän tyyppisellä lääkkeellä mm. voi näissä syöpäpotilaissa todella saavuttaa. Minkälaisia uutisia sieltä voi anota teiltä seuraavaksi? No, nyt on hyvin merkittävä, että me olemme löytäneet tavallaan potilaita, joilla tämän kliinisen tehon esiintyminen toistuu. Nyt meidän pitää tietysti ymmärtää, tausta asiat ja sen takia näistä mm. potilaista tehdään valtava määrä erilaisia analyysejä. Ne menee tämmöiseen itseoppivaan tietojärjestelmään, joka tulee kertomaan meille, mitä meidän kannattaa etukäteen tietää näistä potilaista, jotta me voidaan optimoida se hoitotulos. Ja tämähän on, tämähän on sitten semmoinen, jossa nämä niin kliiniset tehot voivat nousta merkittävästi. Samalla aikaisesti se tulee kertoa meillekin, minkä tyyppiset mm. kombinaatiohoidot voisivat parhaiten nostaa tätä tehoa. Eli, eli analyysi potilaiden responsista katsottuna erilaisilla biomarkkereilla ja se vietynä sitten tämmöisiin itseoppivien järjestelmiin, jotka kertoo meille, miten se tulos on parhaiten toteuttavissa sitten jatkossa massiivisestikin määrin. Ja viimeisenä niin Faronin strategiasta, mitä askeleita otetaan seuraavaksi, missä prioriteetit? No nyt me ollaan tavallaan tuotu tämmöinen konseptiasia esiin, että syöpäsolu haluaa piiloutua elimistön puolustusjärjestelmältä. Ja se käyttää nyt siihen näitä mm. makrofaakia tai monosyyttejä, joita meidän elimistö itse tuottaa. Ja me ollaan nyt aloitte kutsumaan tätä piilota minut signaaliksi, englannin kielellä hide me, please. Ja nehän on riippuvaisia nyt elimistön soluista, koska ne ei itse pysty sitä tekemään. Niin nyt on kysymys, että me tavallaan puretaan hmm. tämä hide me signaali ja toivottavasti elimistön puolustusjärjestelmä käy sitten käsiksi tähän, tähän syöpäsoluun. Tämän edelleen kehittäminen ja sitten kansainvälisessä tiedelehdissäkin julkaiseminen on meille tärkeää ja sitä me promovoidaan nyt voimakkaasti. Sitten me myöskin tiedetään, että meidän tulevaisuuden markkina, valta, merkittävä osa on USA puolella. Meidän on pakko pystyttää sinne toimintoja ja tätä me ollaan nyt jo aloitettu Covid on sitä vähän nyt rajoittanut, koska ei ole päässyt käymään sinne. Sain nyt itse luvan mennä sinne äskettäin. Ja sitten siitä eteenpäin maksimoida juuri näiden kliinisten ensitutkimuksien, sitä kautta laajentuvien tutkimuksien kautta kaikki ne mahdollisuudet mm. viedä markkinoille nopeasti, laajentaa niin nopeasti, hakee oikeat partnerit. Ja siinä on sitten jo mittava tulos suomalaista keksintötutkimuksesta saavutettu. Kiitos Markku haastattelusta. Tsemppiä syksy jäädä odottaa seuraavia uutisia. Kiitoksia.